Mä oon Anna, mä oon 9 vuotta ja tässä on koulukortti. Koulukortti on tietynlainen keräilykortti, vähän niinku siinä Pokemon-kortti tai tällainen. Et koulukortilla on niinku oma kuva, tausta, nimi, pisteet, tähdet. Koulukortissa on se hauska, että ne pitää tehdä itse, että niitä ei saa niinku kaupassa. Ja koulukortit niinku asuu tällaisissa omissa taloissaan, missä on niinku yleensä kuva, sit sukunimi esimerkiksi Hymyllä. Tästä näet, kuinka erilaisia koulukortit ovat. Esim. Koulukortit eläiminä. Ja jos päällystät koulukortin, esim. Niin kuin tää Ilona, niin sen kanssa voi mennä kylpyyn, uimaan tai saunaan. Ja tässä on mun isosko Liina. Ja sit voi olla monta tällaista kansiota. Ja sitten, jos haluaa oikein niin kuin ajatella koulukortteja, niin siitä voit tehdä vaikka itse tällaisen lentokoneen, niin koulukortit voi lentää. Sitten koulukortit on tällaisia, niin kuin, että niillä on aina tausta tai kannattaisi tehdä, jos ei tee. Ja koulukortit voi näyttää vaikka tältä. Tai tältä, kunhan ne on koulukortteja. Ja sitten koulukortit voi niin kuin matkustaa tämän lentokoneen silleen, että kannattaa tehdä myöskin tällaiset.